Joo, huomenta vaan kaikille. Tosiaan Satu Karppanen sosiaali- ja terveysministeriöstä. Siellä virkatyönäni neuvotteleva virkamies ja vastaan iäkkäiden palveluista siellä, mutta että olen nyt tässä viimeiset vuodet ollut myös tämän iäkkäiden ja omaishoidon kärkihankkeen hankepäällikkö. Päällikkö ja niin tosiaan aloitankin nyt siitä ensimmäiseksi, mitä asioita siellä on puuhailtu ja mistä siinä on jäänyt hyvä mieli. Täytyy muuten sanoa, että on mukavaa, että joskus otetaan semmoinen positiivinen ja niin kuin rakentava lähestymistapa näihin asioihin, kun meillä sitä voivottelua tässä tämän aiheen ympärillä aika paljon piisaa. Toki haasteet on vaikeita, mutta että ne ei voivottelemalla parane, että on hyvä miettiä, että miten näitä asioita pitäisi viedä eteenpäin niin, että tulisi hyvä mieli. Ja tosiaan tulen sieltä STM:stä sellaisesta yksiköstä kuin toimintakykyyksikkö, että sekin istuu tähän nyt kuin nenäpäähän tähän päivän teemaan. Teemaan, että eri näkökulmista lähestymme siellä toimintakykyä. En tähän kärkihankkeeseen nyt kauhean syvällisesti mene tai siihen, mitä siellä tehtiin, että enemmän lähestynyt niin kuin tulosten kautta, että käyn niitä pikkasen tässä läpi, mutta sen verran nyt vähän niin kuin orientaatioksi uskon ja toivon ja luotan siihen, että tämä kärkihanke on teille suurimmalle osalle tuttu niin, että en siihen sen niin kuin perusasioihin nyt tässä kauheasti enää mene. Sen semmoinen yleinen tavoite oli se, että iäkkäille ja omaishoitajille saataisiin yhdenvertaisemmat, paremmin koordinoidut ja kustannusten kasvua hillitsevät palvelut, ja siinä ollaan nyt hyvällä tiellä, mutta että toimintaa pitää tietysti jatkaa ja edelleen kehittää. Sitä lähestyttiin niin kuin viiden eri teeman kautta, tai oikeastaan neljän, joista sitten yksi on tämmöinen yhteen kokoava, että tavoitteena oli, että tämän hankkeen aikana rakennetaan maakuntiin sinne alueelle ikäihmisten yhteensovitettu palvelukokonaisuus. Siinä tietysti nyt sitten, kun sitä tehtiin rinnan tämän sote-uudistuksen kanssa, niin osin katsottiin sitä, että se malli on soveltuva niihin valmisteltuihin sote-rakenteisiin, mutta että tämä kaikki, mitä tässä tehtiin on myös sillä tavoin organisaatioriippumatonta, että sitä toimintaa voidaan edelleen viedä eteenpäin ja kehittää riippumatta nyt siitä sitten, että minkälaiset rakenteet sieltä tulevaisuudessa sitten tulee. Tässä katsottiin tässä palvelukokonaisuudessa enemmän ikään kuin sitä kokonaisuutta ja sitä järjestäjän näkökulmaa, että miten se, niin kuin se järjestämisvastuullinen sen pitäisi se iäkkäiden palveluiden kokonaisuus siellä rakentaa. Sitten tässä isona teemana oli tämä asiakas- ja palveluohjauksen kehittäminen. Se oli sitten enemmänkin niin kuin sitä palveluiden tuottamisen puolta, että miten yksittäiselle asiakkaalle varmistetaan palveluintegraatio. Se on tietysti erityisen tärkeää silloin, kun on tämmöinen monituottajamalli, mutta että kyllä me tiedetään, että meidän nykyinenkin järjestelmä on kohtalaisen sirpaleinen, että siitä hyötyvät kyllä paljon palveluita käyttävät missä järjestelmässä tahansa ja se otettiin kyllä sillä tavoin ilolla vastaan, että sitä lähes kaikissa maakunnissa on viety eteenpäin. Sitten tehtiin ihan sitä palveluiden sisällön kehittämistä, toimivaa kotihoitoa, asumisen ja palveluiden yhdistämistä ja omais- ja perhehoito. Erityisesti omaishoitohan on ollut tämän hallituksen erityisessä suojeluksessa ja siihen on annettu muutakin lisärahoitusta sinne peruspalveluiden valtionosuuksiin ja tässä nyt sitten katsottiin vähän sitä, että miten niihin muutoksiin, joita sillä rahalla tehtiin lainsäädäntöön, niin saataisiin sitten lihaa luiden ympärille.
No se, että millä välineillä näitä hommia siellä maakunnissa sitten tehtiin, niin meillä oli siellä jokaisessa maakunnassa oma muutosagentti, joista Uudenmaan muutosagentti on täällä nyt tänään paikalla ainakin. En nyt muita muutosagentteja tässä. Aivan, niin onkin. Joo. Totta, ja sitten meillä oli 8 kokeiluhanketta, joista 7 oli tällaisia isoja maakunnan kokoisia kokeiluhankkeita, ja yksi sitten asumisen ja palveluiden hanke oli tämmöinen 3 kunnan yhteinen hanke. Oho, meni jo vähän aikaa niin edelleen. Tämä kärkihanke poikkesi oikeastaan aikaisemmasta esimerkiksi kastehanketoiminnasta siinä, että tässä oli aika tarkasti strukturoitu ne kokeiltavat mallit jo etukäteen. Me yritettiin etsiä sellaisia valmiita malleja, jotka olisi jo niin kuin hyviksi todettu ja tutkittu, mutta että monistakaan asioista sellaista ei löytynyt, mutta että se sitten asiantuntijoiden toimesta rakennettiin ennen kuin nämä valtionavustukset laitettiin haettavaksi. Ja tässä on nyt se malli, jota tähän asiakas- ja palveluohjaukseen haluttiin kokeiltavaksi. Eli ensinnäkin pitäisi olla niin kuin yksi piste. Otat yhteyttä mistä tahansa, niin aina lähtee niin kuin se prosessi liikkeelle ja että se tavallaan niin kuin se sama prosessi vastaa niihin tarpeisiin, oli ne sitten isoja tai pieniä, tai liittyi ne sitten sosiaali- tai terveydenhuollon tarpeisiin, tai sinne kuntien, tai voidaan ohjata järjestöjen harrastustoimintaan, tai mihin hyvänsä, mutta että se perusperiaate on se, että täällä vasemmassa reunassa niin on se suuri joukko, joka tarvii ohjausta ja neuvontaa, enemmän sellaista niin kuin kevyttä viestinnän tasoista, mutta että mitä enemmän sitten siirrytään tuonne oikeaan suuntaan, niin intensiteetti kasvaa ja asiakasmäärä pienenee, ja siellä sitten tullaan lopulta ihan siihen palvelutarpeen arviointiin ja asiakassuunnitelman tekoon ja päätöksentekoon ja sitten asiakkaan palveluiden koordinaatioon ja seurantaan. No sitä kokeiltiin 3 eri maakunnallisessa hankkeessa ja nyt ihan niitä sellaisia keskeisiä nostoja siitä, että mitä siellä tehtiin, niin sen lisäksi tehtiin tietysti tämä mallin ikään kuin kokonaisuus ja niiltä osin, kun toiminta ei vielä ollut käynnissä, niin kuin Pirkanmaalla, Tampereellahan oli jo tämän tyyppistä toimintaa, ja se sitten laajeni sinne maakunnalliseksi, mutta että se, niin kuin se koko kokonaisuus, mutta sitten siinä ohella siis kehitettiin asiakasohjaajan toimenkuvaa, mikä ei ole ihan pieni juttu, erittäin vaativa tehtävä. Kehitettiin asiakas- ja palveluohjaukseen työkaluja, neuvonnan ja ohjauksen toimintamalleja ja palvelutarpeen yhtenäisiä arviointimenetelmiä ja omaishoidon myöntämiskriteereitä. Ja sitten yksi tärkeä osa siitä on tämä tietojohtaminen. Tietojohtaminen, että miten sitä asiakas- ja palveluohjauksessa kertyvää tietoa voidaan hyödyntää palveluiden johtamisessa. Ja nämä kaikki mallit, joita näissä hankkeissa kehitettiin, on otettu käyttöön ja ovat siis menossa eteenpäin. Ja monissa maakunnissa tiedän, että myös niin pohditaan alueellista asiakas- ja palveluohjausta. Tästä tehtiin 3 käsikirjaa ja paljon muuta tukimateriaalia. Nämä materiaalit löytyy sieltä meidän STM-sivuilla on edelleen hankkeen sivut, missä on koottuna tämä kaikki materiaali. Tässähän tuotettiin ihan todella paljon erilaista materiaalia johon kannattaa tutustua, koska siellä on suuri määrä ihan sellaista käytännönläheistä materiaalia, josta voi ottaa oppia. No toinen asia, mistä tässä hankkeessa voi todeta, että on hyvä mieli, on nämä toimivan kotihoidon kokeilut, joita oli myös 3.
tästä kotihoidostakaan me emme löytäneet valmista kokeiltavaa mallia, vaan meillä oli tässä semmoinen asiantuntijatyöryhmä, joka sen valmisteli ennen niitä hankehakuja. Ja siinä otettiin sellainen lähtökohta, mietittiin sitä, että mitkä on ne asiat, joita ainakin pitää toteutua, jotta voidaan sanoa, että kotihoito on toimivaa. Ja todettiin, että sitä pitää olla saatavilla ympäri vuorokauden silloin, kun sille on tarvetta. Pitää olla malli akuuttien, kiireellisten tapausten tilanteiden varalle. Niitä aina kotihoidossa tulee ja kun kotihoidossa on kyse paljolti, niin kuin tietysti muissakin palveluissa, mutta erityisesti silloin, kun ollaan yksin siellä kotona, niin on siinä kotona asumisessa on paljolti kyse luottamuksesta. Siitä, että voidaan luottaa siihen, että mä saan tänne palveluja silloin, kun niitä tarvii. Ja sen takia pitää olla niin kuin sovittuna ja kaikkien tiedossa se, että miten silloin toimitaan, kun tulee tämmöinen äkillinen tilanne. No sitten kolmanneksi, kaiken toiminnan pitää olla kuntouttavaa. Neljäntenä me haluttiin, tietysti tämä koskee kaikkea palvelua, mutta koska tämä nyt painottui erityisesti kotihoitoon, niin se otettiin nyt sitten tähän, että henkilöstö on mukana kehittämässä omaa työtään. Ja itselläni on semmoinen tuntuma, että monet vaikeudet ja ongelmat siellä työpaikoilla liittyy tai olisi ehkä vältettävissä sillä, että henkilökunta voisi olla mukana tiiviisti siinä työn kehittämisessä. No näistä tuloksista erityisesti nostan tuon kuntoutuksen. Se oli selvästi sellainen teema, jota kaikissa näissä maakunnallisissa kokeiluissa aika niin kuin aktiivisesti vietiin eteenpäin monelta eri kantilta. Vahvistettiin ja kehitettiin sitä kotona tapahtuvaa kuntoutusta. Kehitettiin kuntouttavia arviointijaksoja, tehostettua kotikuntoutusta ja erilaisia etäkuntoutuksen malleja. No sitten tässä oli tosiaan nämä omais- ja perhehoidon kokeilut, joita oli myös kolme, ja sitten omaishoito oli osana myös Avot ja Kompassi-hankkeissa. Tässä oli olemassa jo koeteltuja malleja ja tuohon muistisairaan omaishoitoyhteistyönä malli on alun perin Vanhustyön keskusliitossa kehitetty malli, josta on tehty tieteellistä tutkimusta silloin aikanaan, kun se on kehitetty, ja siitä vähän niin kuin pyyhittiin pölyt ja entrattiin, kun ajatus oli se, että voitaisiin hyödyntää jo aiemmin tehtyä työtä, että meidän vähän niin kuin hankkeiden helmasynti on se, että lähdetään aina alusta ja sitten päästään johonkin vaiheeseen, kun hanke loppuu ja sitten seuraavassa hankkeessa aloitetaan taas alusta, että oltaisiin voitu välttää sitä. Ja meillä oli ajatuksena, että niin kuin, vähän niin kuin ehdotetaan maakunnille, että voisiko omais- ja perhehoitoa alueellisesti hoitaa tämmöisillä omais- ja perhehoidon keskuksilla. Niistä siis erityisesti perhehoidon osalta lastensuojelun puolelta on ollut hyviä kokemuksia, että alueellisesti voidaan yhteisesti hoitaa perheiden rekrytointia ja kouluttamista ja tukea ja sitä hallinnointia, ja nyt oli ajatus, että sopisiko se malli myös tänne iäkkäiden puolelle, ja näitä jonkin verran sinne maakuntiin syntyikin. Ja koska tämä hanke oli iäkkäiden kotihoidon ja kaikenikäisten omaishoidon kehittämisen hanke, niin sen vuoksi tässä omais- ja perhehoidon kokeiluissa oli mukana myös muita asiakasryhmiä. Ja tosiaan näitä omais- ja perhehoidon keskuksia
jonkin verran perustettiin sinne maakuntiin näistä hanketoimijoista, niin siellä sinne Mikkeliin perustettiin monitoimijakeskus, johon sitten lopulta tuli kaikenlaista muutakin toimintaa, mutta myös nämä asiat. Ja sitten siellä tehtiin niitä, niin kuin sanoin, että tässä haettiin vähän niin kuin lihaa luitten ympärille niille asioille, joita sinne lainsäädäntöön tuotiin, niin rakennettiin niitä hyvinvointi- ja terveystarkastusten sisältöjä, jotka siellä lainsäädännössä ja valmennusten sisältöjä ja mietittiin, että miten niitä omaishoitajien vapaita voitaisiin järjestää sellaisilla tavoilla, että ne omaishoitajat haluaisivat niitä käyttää, kun se ongelmahan on, että vaikka ne on siellä lainsäädännössä, niin niiden käyttäminen on aika vajavaista. Ja yksi malli, mikä tuntui toimivalta, oli nämä kiertävät perhehoitajat, jotka tuli mahdollisiksi tässä, kun perhehoitolakia uudistettiin ja niitä on nyt sitten kokeiltu omaishoitajien vapaapäivien mahdollistamisessa maakunnissa ja se on tuntunut ihan toimivalta järjestelyltä. No sitten oli vielä tosiaan tämä asumisen ja palveluiden kehittämisen hanke, jossa oli kolme eri kuntaa, joissa oli omat hankkeensa ja sitten Aalto-yliopisto, joka tekisi siitä sitten mallinnusta ikään kuin kansallisesti hyödynnettäväksi. Ja Porvoossa tehtiin tämmöistä Johannesperin alueen esteetöntä ikä- ja muistiystävällistä asuin- ja palvelualuetta, joka nyt siis tähän on kirjattu, että kilpailutus alkamassa, miten se soille on, tiedätkö sä, että eteneekö tämä? No niin, hyvä. Eli on menossa eteenpäin. Eteenpäin ihan tavallaan niin kuin kokonaan uusi konsepti sinne. Lapinjärvellä, joka on pieni kunta haja-asutusalueella, niin tehtiin tämmöistä muistiystävällistä taajamaa. Se oli aika kiinnostava juttu ja siellä se on selvästi otettu niin kuin koko kunnan asiaksi tämä muistiystävällinen. Heillä oli siis muistaakseni tämmöinen slogan, että Lapinjärvi on ihmislähtöinen kunta tai miten se oli. Ja heidän kunnanjohtajansa on erittäin aktiivinen tässä asiassa ja kiertää ympäri maan levittämässä ilosanomaa. Ja sitten vielä Savitaipaleella tehtiin semmoisen paikallisen yhdistyksen toimintapisteen ympärille tämmöistä alue- ja palvelumallia. Ja sitten Aalto-yliopisto tosiaan on tehnyt tässä sit selvitys- ja tutkimus- ja mallinnustyötä yhdessä näiden kolmen hankkeen kanssa. Muutosagentit oli tämän hankkeen kasvot siellä maakunnissa. Ja heidän tehtäväkenttänsähän oli ihan valtavan laaja, mutta että jos sen niin kuin kiteyttäisi muutamaan sanaan, niin heidän tarkoituksensa, tehtävänsä oli yhdessä alueen toimijoiden kanssa rakentaa se iäkkäiden yhteensovitettu palvelukokonaisuus, mikä ei tietysti ollut ihan yksinkertainen tehtävä. Aika suuri osa näistä suunnitelmista, joita siellä tehtiin, niin saatiin mukaan niihin maakunnallisiin järjestämissuunnitelmiin, jotka nyt tietysti jäi vähän lepäileen tämän sote-uudistuksen kaatumisen myötä, mutta että kertoo musta siitä, että ne otettiin hyvin niin kuin vakavasti ja niin kuin osaksi sitä muuta maakunnan kehittämistä, että se on hyvä pohja sitten jatkaa sitä yhteistä työtä. Niin, kaiken kaikkiaan voi sanoa, että tästä kärkihankkeesta, joka nyt siis ihan juuri näillä näppöimillä virallisestikin päättyy,
hankkeethan on päättynyt, siis nämä kokeiluhankkeet ja muutosagenttien työ jo tuolla viime vuoden puolella, kaikki päättyi viimeistään vuodenvaihteeseen lähtien, ja sen jälkeen on tehty sitten tätä raportointityötä, mutta että nyt sitten ihan on niin kuin se virallinen päättymispäivä tässä kuun puolivälissä, niin voi sanoa, että ne tavoitteet, joita tässä hankesuunnitelmassa asetettiin, niin kaikki se tuli tehtyä, mitä siellä oli ajateltu tehtäväksi. Mutta se, että tuli, seuraako niistä niitä vaikutuksia, mitä haettiin, niin sehän jää nähtäväksi, että mitkään tällaiset isot muutoksethan ei tapahdu hetkessä ja se on tietenkin yksi näiden meidän valtionavustushankkeiden ongelma, että kun niitä pyöräytellään hallituskausittain, niin ne hankeajat jää aina niin lyhyiksi, että on vaikea saada näkyviä tuloksia aikaan. Tietysti tässä vietiin eteenpäin jo sellaista käynnissä olevaa muutosta, joka varmaan menisi eteenpäin joka tapauksessa, mutta että tällä sitä vauhditettiin siellä maakunnissa. Saatiin ehkä vähän nopeutettua ja vauhditettua sitä muutosta, mutta että työtä pitää jatkaa ja sitä me nyt sitten lähdettiin miettimään tuossa jo niin kuin alkukesästä, että mitä nyt sitten tapahtuu, kun tämä hanke päättyy, hallituskausi päättyy ja myös esimerkiksi meidän laatusuositus päättyy ja käden laatusuositus on voimassa tämän vuoden loppuun, että miten tätä kansallista ohjausta nyt sitten jatkossa vietäisiin eteenpäin. Ja me tultiin sitten, kun käytiin keskusteluja vähän eri tahojen kanssa, niin tultiin siihen tulokseen, että nyt ollaan sellaisessa tilanteessa, että tämä väestön ikääntymiseen liittyvät asiat ei ratkea nyt pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon keinoilla, vaan tarvitaan laajempaa näkyä tästä. Ja tarvitaan myös pitkäaikaisempaa näkyä, että tämmöinen niin kuin hallituskausittainen projektointi tai hankkeistaminen ei tässä nyt ole riittävää. Ja me silloin ehdotettiin sitten, että tehtäisiin tämmöinen ikästrategia, joka olisi riittävän pitkälle ja joka olisi monitoimijainen, laaja-alainen, kattaisi laajasti eri hallinnonalat ja yhteiskunnan sektorit. Ja me tehtiin siitä sellainen ilmiön kuvaus olemassa olevan tiedon pohjalta, ja sitten tehtiin aika semmoinen kattava asiantuntijakysely. Me lähetettiin noin 160 asiantuntijalle kysely, ja saatiin noin 100 vastausta siihen, ja sen kyselyn tulosten pohjalta sitten tehtiin ehdotukset vaikuttavuustavoitteista, ja nyt sitten tulevaa hallitusohjelmaa silmällä pitäen, niin mietitään sitten konkreettisia toimenpiteitä niiden vaikuttavuustavoitteiden alle. Että se vaihe tässä on nyt parhaillaan menossa. Ja aika lailla samoista asioista tässä puhutaan, ei tässä nyt mitään rakettitiedettä, puhutaan siis toimintakyvystä, toimintakykyä sekä ikääntyvien työntekijöiden tai työikäisten, että jo eläkeiässä olevien osalta pitäisi pystyä tukemaan paremmin. Sitten me tavattiin meidän isoja järjestöjä, jotka sanoivat, että te ette selviä tästä työstä yksin, että pitää saada iso vapaaehtoistyön ohjelma. Ja näin varmaan on, se on tärkeä asia. No, digitalisaatiosta ja uudesta teknologiasta meidän on pakko sitä hyödyntää nykyistä paremmin. Se ei ole yksin ainoa, se ei ole mikään ainoa pelastava asia ja emme puhu tässä nyt mistään hoivaroboteista ja siitä, että joku korvaisi ihmiset siellä hoitotyössä, vaan siitä teknologiasta, jota voidaan hyödyntää hallinnossa, voidaan hyödyntää hoitajien tukena, voidaan hyödyntää asiakkaiden tukena.
No sitten asumisen ja elinympäristöjen kysymysten edelleen pohdintaa pitää jatkaa, että riittääkö se, että meillä on ne ihmiset, jotka asuu kotona ja ne, jotka asuu tehostetussa palveluasumisessa, vai voisiko olla myös jotain siinä välillä. Ja kyllähän sitä on, mutta että nämä on ne, tuntuu olevan välillä, että ne on ne ainoat vaihtoehdot ja ehkä on niin kuin sitten hyvä miettiä muutakin. Palvelujärjestelmän osalta nyt sitten viedään eteenpäin näitä kärkihankkeessa tuotettuja hyviä käytäntöjä. Tämä on ikään kuin se väylä, jolla nyt sitten myös tätä palvelujärjestelmää kehitetään. Mutta että niin kuin ette ole voineet kukaan välttyä kuulemasta tätä kevään aikaista keskustelua, joka nyt ryöpsähti tästä tehostetun palveluasumisen tilanteesta, niin tässä on nyt käynnistymässä aika mittava työ niin kuin näihin akuutteihin ongelmiin puuttumiseksi ja meidän silloin vielä toimivaltainen hyvinvoinnin ja terveyden ministeriryhmä päätti että asetetaan työryhmä, joka tekee ehdotukset siitä, että millaisia muutoksia lainsäädäntöön tarvittaisiin palveluiden parantamiseksi. Siinä samalla arvioidaan myös, että onko siellä iäkkäiden laatusuosituksessa jotain sellaista, mitä pitäisi nostaa lain tasolle, ja että mitä olisivat jatkossa ne suosituksen tasoiset asiat, sitten, joita sitten koottaisiin sinne laatusuositukseen. Ja myös sitten katsoa tätä väestön ikääntymiseen liittyviä toimenpiteitä pitkällä aikavälillä, sosiaali- ja terveyspalveluja laajemmin ja tämähän nyt osin kattaa nyt sitten tätä äsken mainitsemaani ikästrategiaa, joka nyt on sitten tämä strategia osoittautunut sitten tässä valtionhallinnon hierarkiassa huonoksi termiksi. Se on varattu johonkin muuhun käyttöön ja näistä kaikista strategiatyyppisistä on nyt tullut politiikkalinjauksia. Eli tämä olisi nyt niin kuin kansalliset ikäpoliittiset linjaukset vuoteen 2030 olisi nyt tämä korrekti linjaus tai ilmaisu tälle. Mutta tässä ollaan nyt siinä vaiheessa, että sitä työryhmän asettamispäätöstä valmistellaan parhaillaan. Se on ihan loppusuoralla. Sieltä muutama nimi vielä puuttuu, niin toivottavasti saataisiin jo tällä viikolla se eteenpäin. Tämä ei nyt varmaan paljasta mitään valtion salaisuuksia, mutta niin kuin kaikki tiedätte, että kun meillä on toimitusministeristö, niin ne on katsottu, että ministeri ei voi tehdä tämän tyyppisiä asettamispäätöksiä, niin sen tekee nyt tässä vaiheessa kansliapäällikkö, jotta saadaan tämä työ eteenpäin. Ja sitten kun meillä on uusi hallitus, niin hallitus sitten siunaa sen ikään kuin, niin kuin poliittisesti. Siunaa tai ei siunaa, että tekee sitten mahdollisesti siihen myös niin kuin jotain omia linjauksia. Sehän jää sitten nähtäväksi, mutta että ymmärtääkseni niin kuin tästä asiasta vallitsee kohtalaisen suuri poliittinen yksimielisyys, että iäkkäiden palveluja on kehitettävä. Mä en ole nyt sitten tarkoituksella laittanut tuohon sitä, mistä tämä keskustelu alkoi, että laitetaanko sinne lakiin nyt sitten tehostetun palveluasumisen tai ympärivuorokautisen hoidon kohdalle se vähimmäismitoitus vai eikö sitä laiteta, koska se on nyt sitten tämän työryhmän asia tehdä siitä ehdotus. Siitähän tuntui olevan nyt, kun jos katsoitte sitä puolueiden puheenjohtajien paneelia tässä joku viikko sitten niin heillä oli tästä kovin suuri yksimielisyys, että näin pitäisi tehdä, mutta että katsotaan nyt, kun se työryhmän tehtäviin sisältyy myös niin kuin laajojen sekä henkilöstövaikutusten että taloudellisten vaikutusten että muiden vaikutusten arviointi, että mitä niistä nyt sitten tulee, että mitä sieltä sitten ehdotetaan. Mutta
mutta se työ on tässä nyt tosiaan myöskin menossa. Ja eli tästä nyt muodostuu ikään kuin, niin kuin sellainen kokonaisuus, jossa lainsäädäntövalmistelu, laatusuositusvalmistelu ja tämä ikästrategian tai näiden politiikkalinjausten valmistelu muodostaa semmoisen yhden kokonaisuuden. Mä olen tuohon kirjoittanut, että muodostavat yhtenäisen kokonaisuuden, mutta että eihän se mikään niin kuin helppo yhtälö ole, että siinä pitää olla tarkkana, että siitä oikeasti tulee kokonaisuus, mutta että sitä tässä nyt työstetään. Sitten siinä on tietenkin myös tämä kansainvälinen ulottuvuus, että esimerkiksi YK:n piirissä tai WHO:lla on käynnistymässä terveen ikääntymisen vuosikymmen 2020-2030, millä on aika lailla samantyyppiset tavoitteet ja aikataulu kuin mitä meilläkin on, ja Suomi on siinä aika tiiviisti nyt sitten ollut mukana, ja kun meillä alkaa tuossa heinäkuun alussa meidän EU-puheenjohtajakausi, niin ajatuksena on, että tätä vietäisiin myös sitten siinä yhteydessä sinne niin kuin EU:n sisään tätä ajatusta. No tässä on nyt, mä otin nyt muutaman esimerkin siitä, että mitä tavallaan ne toimenpiteet vois nyt olla sitten, joita tämän ikäohjelman tiimoilta esitettäisiin sinne hallitusohjelmaan. Näitä ei ole siis missään päätetty, että nämä on ihan vaan niin kuin siis virkamiesvalmistelua, virkamies ja muuta valmistelua, että toki en näitä yksin siellä työpöydän takana tee, että nämä perustuu siihen työhön, siihen kyselyyn, joka tehtiin ja sen pohjalta tehtyihin vaikuttavuustavoitteisiin ja siihen työhön, mitä on sitten eri sidosryhmien kanssa tehty, ja meillä on ollut laajat tämmöiset pyöreän pöydän työpajat tässä alkuvuodesta ja monenlaista työtä ja myös THL on ollut tässä vahvasti mukana. No tässä on nyt ensimmäisenä tämä iäkkäiden palvelujärjestelmä on laadukas, yhdenvertainen, koordinoitu ja kustannustehokas, ja tässä on nyt sitten koottuna se lainsäädännön uudistus ja sitten se kärkihankkeen tulosten eteenpäin vieminen. Toki vaativat vielä konkretisointia, mutta että ne olisi tavallaan ne keskeiset toimenpiteet, joita ehdotettaisiin nyt sitten vietäväksi. Toimintakykyosion osalta se ikääntyvien työntekijöiden tai työikäisten osio menisi pääosin nyt valmistelussa olevaan työkykyohjelmaan, joka on STM:n ja TEMin työ- ja elinkeinoministeriön yhteisessä valmistelussa ja me mietitään nyt sitten pääosin tätä jo niin kuin eläkeikäisen väestön toimintakykyasiaa. Ja tässä olisi meidän näkemyksen mukaan muutamia sellaisia hyviä malleja, joita on jo pitkään kehitetty, mutta jotka täytyisi saada kansalliseen käyttöön, joita tehdottaisimme, että ne otettaisiin ja juurrutettaisiin, kun ne ei nämä oikein tahdo niin kuin itsestään levitä ainakaan sillä tavalla, että ne olisivat niin kuin yhdenvertaisesti siellä väestön keskuudessa käytössä. Sitten tästä vapaaehtoistyön asiasta, niin ehdotus on nyt sillain varovainen, että siitä tehtäisiin tämmöinen kokonaistilanteen selvitys ja sitten ne kehittämisehdotukset sen selvityksen pohjalta. Toisena ehdotuksena nämä itse asiassa on nyt aika suoraan otettu tuolta eduskunnan ikäverkoston nostoista, eikä ole lainkaan selvää, että nämä tällaisenään menee, mutta tämä on niin kuin siis tämmöisiä niin kuin ajatuksia siitä, että minkä tyyppisiä nämä vois olla. Teknologia-asia on menossa, sitä tehdään monella eri suunnalla, ja se meidän ongelma vähän niin kuin tämän hoivateknologian tai iäkkäiden sosiaalipalveluiden ja kotihoitoon soveltuvan teknologian osalta
osalta on se, että se kaipaisi kansallista koordinaatiota. Kaikenlaisia härpäkkeitä ja niiden myyjiä kyllä on, mutta että miten niistä muodostuu semmoinen järkevä kokonaisuus ja minkälaisilla alustoilla niiden pitäisi pyöriä ja niin kuin, mitä tälle asialle pitäisi tehdä. Meillä on sellainen iso hyteairohanke menossa, mikä katsoo niin kuin laajasti tätä asiaa koko sosiaali- ja terveydenhuollon näkökulmasta, mutta että me ollaan ehdotettu sen hyteairon vetäjän Jukka Lähesmaan kanssa, että tehtäisiin tällainen kansallinen teknologia- ikäihmisten hoidon tukena ohjelma, jolla vauhditettaisiin tätä asiaa ja rakennettaisiin sitä koordinaatiota ja voitaisiin antaa, niin kuin testata ratkaisuja ja sitten antaa niistä suosituksia, niin kuin kansallisia suosituksia. Et tällaista ehdottelemme nyt tältä osin. No hyvä, nyt eikö se ole niin kuin 5 minuuttia, niin nyt olisi tilaa kysymyksille, jos sellaisia heräsi. Joo, kiitoksia. Tässä on tosiaan nyt hyvä tilaisuus esittää kysymyksiä. Tuolta ei ole tullut. Katson tuota viestiseinää, mutta sieltä ei ainakaan vielä ole. Tässä oli todella hyvä yhteenveto tehdystä työstä ja hienoa nähdä ja kuulla, että ne jatkuu. Täällä on Oliko meillä kukaan viemässä mikrofonia tuonne? Matti, ole hyvä. Kiitos. Matti Mäkelä täältä THL:stä. Kun olen seurannut sitä IETO-kärkihanketta, johon liittyviä ihan onnistumisen ja aikaansaamisen tyytyväisyyttä tuossa kerroit, niin se, mikä siinä on hämmentävää verrattuna moniin aikaisempiin hankkeisiin tai siihen hankekurjuuteen, mitä kuvasit, on, että se näyttää saaneen aikaan koordinoituu aktiivista kehittämistoimintaa myös siellä, minne ei tullut rahoitusta. Ja siis jotain on tehty toisella tavalla kuin vaikkapa kastehankkeissa. Tämä on asia, jota et ainakaan suoraan tuolla lailla sanonut. Niin, se on ihan selkeä, että se on tämän muutosagenttiverkoston ansiota. Että se työ, mitä muutosagentit siellä maakunnissa teki, niin he verkostoituivat myös keskenään aika tiiviisti ja sitä kautta niin kuin se muissa maakunnissa tehty työ pääsi niin kuin leviämään myös niihin maakuntiin, joissa ei ollut näitä hankkeita. Vai mitä Soili tästä on? Niin. Joo, ja minua ilahdutti myös se tässä näissä, ja varmaan yksi tämän etenemisen semmoisia kulmakiviä, kun itse kauheasti tämmöistä kannata näiden olemassa olevien hyvien käytäntöjen niin kuin jatkumista ja jatkamista. Ja tässä on todella tehty, että valittiin sieltä parhaita ja sitten hiukan jatkokehitettiin, että se varmaan myös säästi aikaa ja mahdollisti sen, että paljon mentiin eteenpäin. Tulisiko nyt täältä joltain herännyt kysymys? Meillä on viesti seinällä. Katsotaan. Eli olisi mielenkiintoista tietää omaishoitoon lisättyjen määrärahojen käytöstä, mihin ne ja niitä on käytetty, kun kuntiin tulevat rahat eivät ole korvamerkittyjä. Osaatko vastata tähän? No osaan, ja siis tätähän itse asiassa selvitettiin, koska tämä kiinnosti myös meidän ministeriä, jolle tämä omaishoidon kehittäminen tai jonka hallitukselle se oli tärkeä tai on ollut tärkeä asia ja siitä tehtiin aika laaja selvitys. THL teki siinä ison työn ja kysyi sitä kunnista. Sitä lähestyttiin niin että miten ne asiat, joita sinne lainsäädäntöön on kirjattu, niin on kunnissa edenneet, koska se ikään kuin se rahahan oli sidottu niihin, että oli katsottu, että näitä tämän ja tämän ja tämän muutoksen niin kuin
lainsäädännön niin kuin toteuttaminen maksaa tämän ja tämän verran. Eli on ajatus, että silloin kun ne asiat tehdään siellä kunnissa, mitä sinne lakiin laitettiin, niin se raha ikään kuin kuluu niihin, niin kysyttiin niin päin. Ja sitten toisaalta yritettiin myös kysyä sitä, että näkyy, miten se näkyy siellä kuntien niin kuin kirjanpidossa. No siitä ei kyllä päästy, niin kuin, kunnat ei pystynyt tuottamaan sitä euromääräistä tietoa kovinkaan hyvin. Hyvin, että voi sanoa, että ne lakiin kirjatut asiat ovat edenneet kunnissa vähän epätasaisesti, ei kaikkialla ja niin kuin, ei ehkä ihan niin, kuin niin nopeasti kuin oltaisiin toivottu, mutta että niin kuin vapaapäivien käyttö ei edelleenkään ole kovin paljon siitä lähtötilanteesta noussut. Toki me ollaan nyt vähän niin kuin semmoisessa tilanteessa, että no, tätä kysyttiin kunnilta ja me tiedetään nyt sen perusteella, mitä se kysely antoi ymmärtää, mutta että tietysti niin kuin tilastotietohan vähän laahaa perässä, että sitä ajankohtaista tietoa nyt niin kuin näiltä hankevuosilta, että niin ei ole suoraan ollut käytettävissä, mutta että siinä tehtiin siis paljon työtä sen asian selvittämiseksi, ja jotain saatiin selville, mutta jotain ei. Että. Ja se on totta, että ei meillä oikeastaan käytännössä mikään niin kuin valtionosuuksiin tulevat määrärahat ole korvamerkittyjä, vaan ne menee sinne yleisiin peruspalveluiden valtionosuuksiin ja sinne kuntien pohjattomiin kassoihin tai kaivoihin, että kunnat sitten käyttää niitä kunnallisen itsehallinnon Suomen oikeuksin niin kuin sitten haluamallaan tavalla, mutta että siinä on niin kuin, täytyy vähän niin kuin luottaa siihen lainsäädännön ohjaavaan voimaan, että jos jotain säädetään lakiin, niin sitä ruvetaan siellä kunnissa toteuttaa ja se raha käytetään sitten siihen, mihinkä se on, ohjautuu sitä kautta siihen, mihinkä se on tarkoitettu. Että jos kunnat ei noudata lakia, niin kuka sitä sitten noudattaa? Hyvä, erittäin hyvä pointti. Täällä on vielä tullut hoitajamiehityksestä kysymys. Tämä on tietysti aika laaja, mutta haluatko kommentoida tähän kysymykseen? No niin, sen takia mä oikeastaan en sitä tuohon ottanut, koska se on vaikea kysymys ja se oikeastaan niin kuin muodostaa osan siitä ytimestä, että minkä takia tämä iäkkäiden palveluiden tulevaisuus on vaikka me saadaan niin kuin onnistumisista hyvää mieltä, mutta että kyllä siinä paljon ratkaistavia asioita vielä on. Siis henkilökunnan saatavuus tulevaisuudessa, me ehkä nyt pystytään niin kuin tekemään se hoitajamäärä mahdollisesti erilaisin toimenpitein, mutta kun katsotaan aikaa niin kuin 5 vuotta, 10 vuotta, 15 vuotta eteenpäin, niin ollaan jo ihan erilaisissa kysymyksissä. Henkilökunnan saatavuus ja sitten toisaalta myös niin kuin ne taloudelliset kustannukset, niin ei tähän mitään helppoa ratkaisua, ja sen takia mä vetäydyn tässä sen työryhmän selän taakse, että se nyt antaa tästä ehdotuksensa sitten, kunhan se ensin asetetaan. Niin. Hyvä, kiitos tästä kommentista. Tämä on todella asia, jota puidaan monessa vielä huomenna. Joo. Mutta nyt meidän täytyy lähteä eteenpäin ja kiitän todella paljon, Satu, että pääsit meille tänne kertomaan näistä asioista. Tämä aiheutti ainakin minussa paljon hyvää mieltä ja jatkossa kaikille muillekin. Ja tästä aasinsillalla siirrytään helposti tuonne seuraavaan esitykseen, joka on